Istumaan nousu suorin jaloin ja nilkkoja koskettaen. Ohjeet. Aloitusasento. Makaa lattialla käsivarret avoinna ja jalat vartalon suuntaisina. Lihasten supistelu. Nosta ylävartaloa supistamalla vatsalihaksia ja koeta samalla koskettaa nilkkojasi sormenpäilläsi. Harjoituksen loppu. Palaa hitaasti aloitusasentoon rentouttamalla vatsalihakset. Harjoitettavat lihakset. Vatsalihakset. Vinot vatsalihakset. Hengitys. Yleiset virheet. Polvien liiallinen taivuttaminen ylävartaloa nostettaessa. Tämä virhe vähentää huomattavasti vatsalihasten kuormitusta. P4P Cam. Istumaan nousu suorin jaloin ja nilkkoja koskettaen.